Moi, mä oon Karoliina. Ja tervehdys, mun nimi on Peke. Tervetuloa kuuntelemaan, kun me kerrotaan sulle Harjuniityn koulun lumaluokasta, siellä opiskelusta ja sinne hakemisesta. Mukava, kun oot mukana. Lumaluokka tarkoittaa tosiaan luonnontieteellis-matemaattista painotusluokkaa, eli lumaluokalla on enemmän luonnontieteitä, matematiikkaa, fysiikkaa, kemiaa, tietotekniikkaa, ohjelmointia, biologiaa ja maantiedettä. Ja meillä on paitsi näitä opetussuunnitelmaan osa-alueita, niitä syvemmin, niin sitten myös ihan kokonaan muita luonnontieteen osa-alueita, esimerkiksi lääketiedettä, tähtitiedettä, mikrobiologiaa on ollut. Mitä tapahtuu koeputkessa? Siinä on eristetty DNAta omista soluista, eli ihmisen soluista. Kunkin oma perimä. Meillä on oma opetussuunnitelma lumaluokkaa varten ja riippuen aina vähän siitä, että kuka luokanvalvojaksi seiskalla tulee, niin seiskaluokka alkaa starttikurssilla, jossa tutustaa hiukan omaan luokkaan, mutta heti kun ollaan tuttuja, niin lähdetään sitten luman maailmaan ja riippuen kuka, onko se biologi vai maantieteilijä vai kemisti kenties, niin opiskellaan mikrobiologiaa, ongelmanratkaisua, fysiikkaa, kemiaa. 8-luokalla meillä on tämmöisiä aiheita ollut kuin tähtitiede, riskien maantiede, eli erilaisia luonnonkatastrofeja, ohjelmointi, logiikkapelejä, biokemiaa, metsäekologiaa. 9-luokalla muun muassa ihmisen biologiaa, lääketiedettä, kaupunkimaantiedettä ollut joku vuosi kestävä kehitys. Aina vähän vaihdellen ja toki myös oppilaiden mielenkiintoja seurailleen. Ja kun luman valitsee, niin koulua ei tarvitse käydä sen enempää kuin muutkaan, mutta silloin 7-luokalla starttikurssi tosissaan muuttuu lumaksi sitten sen alun tutustumisen jälkeen. 8-luokalla ja 9-luokalla luma korvaa pitkän valinnaisaineen, eli siinä missä sitten muut valitsee 2 valinnaisainetta, niin lumaluokkalaiset saavat valita 1 valinnaisaineen. Eli tavallaan lumapainotus on siinä kohtaa 1 valinnaisaine. Jos on aloittanut A2-kielen alakoulussa tai haluaa aloittaa, meillä on aika laaja kielitarjonta, espanjan, saksan, ranskan voi aloittaa, jos vaan ryhmiä tulee, niin B2-kielen pystyy yläkoulussa aloittamaan, ja silloin nämä kielitunnit tulee ylimääräisenä, jos jaksaa vielä opiskella niitäkin. Mutta tosissaan muuten 8-luokalla saa kuitenkin 1 taito- ja taideaineen valita. 9. luokalla vielä 1 lyhyt kurssikin. Lumaluokalla pyritään niin paljon vaan kuin mahdollista niin vierailemaan erilaisilla kohteilla. Nyt kun luojan kiitos meillä on korona selätetty, niin ollaan taas palattukin vierailulle. Tuossa mitä mä nyt tunnistan, niin ollaan taitokeskuksessa, ainakin Tayssissa, siinä otetaan verikoetta varmaan. Joo, sä olit tuolla ryhmällä. Samalla kävivät tutustumaan sitten tuonne myöskin kampukselle siinä muistaakseni. Joo. Ja sitten siinä on robotiikkaa, onko 3D-tulostin vai? En muista mikä mä en ollut. Terhi oli itse asiassa tuolla reissulla. Se on Tamkin robotiikan labra. Ne on käynyt nyt siellä joka kevät Terhin kanssa ysit. Tänäkin keväänä ovat menossa, jos vaan aikataulut mätsää niiden kanssa. Tiedekahvilassa ollaan melkein joka vuosi joko oltu paikan päällä tai sitten etänä osallistuttu. Tähtitornivierailuja on aika useina vuosina tehty. Tutkijoiden yhden ollaan yleensä otettu, se on Tampereella oleva tapahtuma. Tänä vuonna mentiin ihan paikan päälle. Yritysvierailuja, museovierailuja. Hyytilän metsäasema oli mahtava uusi. Joo, siitä tulee tuolla jäljempänä vähän lisää kuviakin. Joo. No sitten me osallistutaan aika paljon tämmöisiin lumakehittämishankkeisiin, eli me on oltu jo useita vuosia mukana tämmöisissä
Lumakeskus Suomen kehittämishankkeissa. Ja ne on tosi tärkeitä meidän koululle, eli saadaan sieltä vähän uusia tuulia, saadaan uusia yhteistyökumppaneita ja sitten tämmöistä myöskin yritysyhteistyötä, sitä kautta asiantuntijayhteistyötä, vierailevia luennoitsijoita tai muita. Ja nyt me ollaan vuoden 2024 loppuun asti ainakin mukana tässä hankkeessa, jossa kehitetään tämmöisiä yhteisöllisiä oppimisen malleja, ja siinä me on kehitetty tämmöistä kivaa juttua, että 9-luokan lumaluokkalaiset on käynyt alakoulussa opettamassa tämmöisiä pieniä tiedepajoja, että se on ollut tosi kiva juttu. Sitten meillä on aika paljon yhteistyötä muutenkin, eli me ollaan Vaprikin luonnontieteellisen museon yhteistyökoulu. Tuossa kuvissa näette, kun tutkija Riikka Elo sieltä Vaprikista niin on ollut pitämässä meille esimerkiksi selkärangattomien työpajaa sekä täällä koululla, että sitten ollut meillä mukana tuolla Hyytiälän metsäaseman retkellä. Sitten myöskin Vaprikin kokoelmia pystytään hyödyntämään. Tuossa kuvassa taisi olla sulla joku kivikokoelma lainassa sieltä, vai oliko? Kyllä, me saatiin 3 eri luokan kanssa. Käytettiin monta tuntia ja tarkisteltiin mineraalien rakenteita lävitse. Joo, ja sitten yritysyhteistyötäkin on, eli tämmöinen Brain Flagship lahjoitti meille semmoisen fotoniikan tutkimussalku, ja nyt pystytään fotoniikan töitä tekemään koululla entistä paremmin. Ja viime kesänä meitä kohtasi semmoinen onnenpotku, että me haettiin Tiina ja Antti Herlinin säätiön lasten ja nuorten ilmastorahastosta apurahaa. Ja me saatiin se apuraha, ja sen turvin päästiin sitten vierailemaan Helsingin yliopiston Hyytiälän metsäasemalla. Eli pystyttiin sillä apurahalla kustantamaan ne matkat ja ruuat sitten sinne, ja meillä oli siellä aivan ihana päivä. Tässä näette vähän kuvia sieltä, eli me tutustuttiin tämmöiseen hiilenkierron tutkimukseen, eli siellähän on aivan niin kuin mahtavat tutkimussysteemit. Siellä pystytään mittaamaan eri kasvihuonekaasuja, hiilen sidontaa, ja siellä on tämmöinen hiilipuu, mihin päästiin tutustumaan. Ja sitten meillä oli siellä erilaisia työpajoja. Vaprikista tutkija Riikka Elo oli mukana, piti selkärangattomien työpaja, ja sitten meillä oli siellä myöskin tämmöistä geologian ja niin kuin karttajuttuja. Peke, mitä te teitte siellä sun työpajassa? Mä en enää muista. No, me vähän arvioitiin etäisyyksiä, syvyyksiä kartalta, katsottiin alueen kallioperää ja erilaisia karttatehtäviä. Joo, ja jottei se sitten niin päivä liian vakavaksi olisi mennyt, niin me vähän tehtiin luontomeditaatiota siellä ja paistettiin makkaraa ja vaahtokarkkeja grillailtiin, ja tuossa mun oli pakko laittaa tähän meidänkin kuvia, koska me näytetään noissa kuvissa niin onnellisilta. Se oli aivan ihana päivä. Niin mun oli pakko laittaa. Tuossa on siis Terhi, meidän toinen biologian opettaja. Terhi opettaa myös noita kemiaa ja fysiikkaa. Ja Peke tuossa toisessa kuvassa mukana. Ja sitten tämän matkan päästöt kompensoitiin istuttamalla sitten puita koulun pihalle, ja Aamulehti ja Nokia-uutiset kiinnostuivat tästä niin paljon, että ne teki aivan ihanan jutun. Sitten vieläkin varmaan löytyy tuolta Aamulehden ja Nokia-uutisten nettiversiosta, jos haluat käydä lukemassa, niin tämä oli ihana juttu ja oppilaat pääsi siinä ihanasti sitten esille. Sitten meillä on Universityn kanssa yhteistyötä, eli Universityhan on tämmöinen lasten ja nuorten yliopisto Tampereen yliopistolla, ja siellä käytetään heidän palvelujaan, heillä on lainaa, myös voi lainata erilaisia materiaaleja ja osallistutaan heidän tapahtumia, luentoihin, kuten niihin tiedekahviloihin. Jos University ei ole sulle tuttu, niin käypä tuolla Universityn sivuilla, koska siellä on paljon tiedekerhoja, läksyhelppiä, siellä on tosi paljon tapahtumia myös vapaa-aikana lapsille ja nuorille. Eli jos et tunne Universityn toimintaa, niin käypä tsekkaamassa. Tässä on sitten Aamulehden juttu 2 vuoden takaa, kun Universityn tämmöinen 3D-tulostuslaboratorio tuli meidän koululle. Eli ne rakensi meidän koululle sitten tämmöisen pisteen, jossa he opettivat oppilaille suunnittelua ja sit sitä tulostamista. Se oli hieno päivä, ja Aamulehti tuli tekemään siitä jutun. Se oli tasan 2 vuotta sitten.
Tässä näkyy näitä meidän yhteistyökumppaneita, eli näähän suuri osa on niin sen Lumakeskus Suomen kautta sitten tullut meidän yhteistyökumppaneiksi, ja se on tosi ihanaa, että jos halutaan vaikka tai vierailijaa tai kaivataan tältäkin tutkijalta tietoja, niin pystytään sitten ottamaan yhteyttä. Peke, missä yliopistossa sä olit opiskellut? Mä oon opiskellut Helsingin yliopistossa maantieto, geologiaa jonkun verran ja biologiaa. Joo. Missä sä olet? Mä oon Kuopiossa alun perin opiskellut ympäristötieteitä, nykyään se on Itä-Suomen yliopisto, mutta sitten opettajaksi mä oon opiskellut Tampereella ja olen mä kyllä opiskellut Turussa ja Jyväskylässäkin. Mä oon harrastanut näitä yliopistoja vähän laajemmalti. No sitten tietenkin iso kysymys on se, että kenen kannattaa hakea meidän Luma-luokalle. Lähtökohta on se, että kannattaa olla omaa innostusta, eli vaikka vanhemmat olisi sinne kovasti sua pyrkimässä, mutta itse ei ole kiinnostunut luonnontieteestä, niin sit voi tulla tylsät vuodet. Mutta jos on oikeasti innostunut luonnontieteestä, ja vaikka tässäkin olisi tullut monta termiä, josta ei ymmärtänyt yhtään mitään, niin se ei haittaa. Se innostus riittää, ja täällä ollaan nimenomaan oppimassa uutta. Jos te olette alakoulussa tykänneet matematiikasta, ympästä eli ympäristöopista, tai ylipäätänsä luonnonilmiöt kiinnostaa, kenties teille tulee tiedelehteä tai kevättä seuraatte, ukkonen kiinnostaa tai vastaavaa, niin Lumaluokka on ehdottomasti kokeellisuus, eli jos on kysymyksiä ja haluaa niihin vastauksia, niin niihin on aikaa Lumaluokalla perehtyä ihan eri tavalla. Tuossa on muun muassa taitaa olla kylmää vettä ja lämmintä vettä. Joo, on värjätty elintarvikevärinä. Joo, kylmä vesi on raskaampaa. No, sen verran tarvii hehkuttaa omaa koulua. Mä oon itse täällä 8 vuotta ollut ja kaiken otin silloin alussa ihan pahvilaatikoista, eli edelleen puitteet on huippuluokkaa. Meillä on iso koulu, avarakoulu ja tänne uppoo hyvin väkeä. Meidän erikoisuus on myös 60 minuutin oppitunnit, eli luonnontieteiden tekeminen ja kokeellisuus vaatii usein aikaa ja pysähtymistä sen ilmiön äärelle, ja nämä meidän 60 minuutin oppitunnit mahdollistaa sen ihan eri tavalla. Kouluahan ei silti ole enemmän. Eli minuuttimääräisesti sitä on yhtä paljon. Eli sitten niitä oppitunteja on vaan vähemmän. Ja välitunteja on vähemmän sitten. Ja sitten on pakko hehkuttaa meidän opettajatiimiä, josta kohta tulee kuvakin, että meillä on kyllä innostunut Luma-opettajien tiimi. Mä esittelen sen kohta vielä tarkemmin, ja siinä se onkin. Oikeastaan valkotakkiset henkilöt tässä kuvassa on meidän matematiikan, fysiikan ja kemian opettaja, niin kuin heidän välineistöstään ehkä voi jo päätellä. Ja sitten Karoliina opettaa meillä Terhin kanssa biologiat ja mulla sitten ollut maantiedot. Onko meidän kollegoista enemmän sanottavaa? Se kyllä on sanottavaa, että me tehdään niin paljon yhteistyötä ja pystytään yhdistelemään näitä asioita, että se on ehdottomasti meidän vahvuus, että jos joku vaikka niin halusi kerrankin biologian tunnilla testata, mitä suolahappo tekee kasveille, niin sitten sitä käytiin kemian luokasta hakemassa, että kun meillä on hyvä yhteistyö ja paljon niin yhteisiä juttuja tämän lumapainotuksenkin takia ja sen hyvän yhteistyön takia, niin sitten se poikii kivoja juttuja ja projekteja. Täsmälleen. Sitten mä sanon vielä tämän, mikä on meidän koulun erikoisuus, että meillä on maantiedon ja biologian opettajat, mutta me ollaan Karoliinan ja Terhin kanssa sovittu niin, että koska itse olen lukenut enemmän maantietoa ja se on mun oma lempilapsi, niin kuin ehkä päätellä saattaa, niin mä saan keskittyä pelkästään maantietoon ja kaikki biologiat on sitten Karoliinalla ja Terhillä. Sitten meillä on monen vuoden kokemus jo yhteistyöstä erilaisten korkeakoulujen ja yritysten ja Vapriikin kanssa, kuten tässä jo mainittiin, ja sielläkin on tuttuja niin paljon, että ei tarvitse kuin laittaa WhatsAppissa viestiä, niin me sovitaan jo melkein vierailu tänne näin. Ja vaikka Harjuniityn aluetta
kovin paljon rakennetaan, niin silti täällä on edelleen hyvin säilyneet luontoalueet. Ja toisaalta on myös mielenkiintoista seurata sitä, että miten tämmöinen laajeneva kaupunkialue tässä kohtaa, mitä sille tapahtuu, mitä sille luonnolle tapahtuu, kun taloja lisää tulee. Ja lisäksi meidän koulu on paitsi avara, hyvät puitteet ja uudet tilat, niin meillä on muun muassa nuorisotilat. Eli välituntisin on myös mielekästä tekemistä hyvin paljon. Sä saat kertoa, että miten lumaluokalle haetaan. No, hakemus täytetään sähköisesti, eli hakuaika on 22.1.–2.2.2024. Pääsykokeet on torstaina 8. helmikuuta Harjuniityn koulun auditoriossa. Ja pääoville kun tuutte, teitä kyllä ollaan siellä vastassa ja opastetaan, mutta pääovilta oikealle kun menee, niin löytyy meidän auditorio. Pääsykoe on 8.15–9.15 ja olkaa ajoissa. Tulkaa mieluummin vähän liiankin aikaisin kuin että myöhästyisitte. Et sen jälkeen kun ollaan sitten aloitettu pääsykoe, niin emme voi valitettavasti myöhästelijöitä sitten ottaa enää vastaan. Eli olkaa ei tarvitse odottaa sitä kellonsoittoa siellä pihalla, vaan saa ihan tulla sinne sitten. Joo, meidän kutoset varsinkin on tottunut siihen, Joo. että vasta kellonsoitosta tullaan sisään, mutta nyt tällöin pääsykoepäivänä, niin ne, ketkä teistä pääsykokeen tekee, niin tulkaa heti, kun vaan koulun pihaan ja tuutte. jos sä nyt myöhästyt, niin tulen nyt silti koputtamaan sinne ovelle, että katsotaan sitten se tilanne tapauskohtaisesti. Sanotaan niin kauan, kun se tekee tällä Niin. tai päätetty koetta, niin voidaan ottaa. Sitten tulokset julkaistaan perjantaina 23.2.2024. Nämä kaikki päivämäärät löytyy tuosta nettisivulta. Kasvisolukko. Joo, siinä on tästä, tämä on mun luokka, missä me tätä nauhoitellaan, niin siinä on tuossa Jukka Palmu, joka kasvaa tuossa nurkassa, niin sen kuule pintasolukkoa. Siinä näkyy ilmaraut aika kivasti, jossa ihan keskellä, mihin toi tikku osoittaa oikein ilmarako. Joo. Pääsykokeeseen ei tarvitse millään tavalla lukea, että se mittaa sitä luonnontieteiden osaamista ja harrastuneisuutta. Eli siinä ei suoraan ole kysymyksiä mistään alakoulun vaikka ympän kirjasta, vaan siinä on ihan semmoisia yleisiä luonnontieteellisiä kysymyksiä. Siinä on matikkaa, vähän fysiikkaa, kemiaa, biologiaa, maantietoa. Sun ei tarvitse siihen millään lailla lukea. Ja siinä on sen verran paljon niitä tehtäviä, että on hyvin todennäköistä, että et ihan kaikkia ehdi välttämättä tekemään. Voi myös olla, että et osaa kaikkia. Ja se ei tarkoita sitä, että sä et pääsisi lumaluokalle. Sä pääset hyvinkin, vaikka sulla siellä jotain virheitä olisikin. Mutta siihen laitetaan aina aika paljon tehtäviä, että sitten jokainen saisi osoittaa sitä osaamistaan, kun toiset osaa kuitenkin enemmän matikkaa, toiset taas enemmän vaikka biologiaa tai maantietoa. Niin siinä on sitten kaikille vähän kysymyksiä. Teet niin hyvin sen kuin pystyt ja se riittää. Ja tosiaan Peke tuossa jo sanoikin, että älkää myöhästykö siitä, tulkaa hyvissä ajoin paikalle. Ja se, mikä sitten vaikuttaa siihen, että pääsitkö sä lumaluokalle, niin on tietenkin se pääsykokeesta saadut pisteet. Sitten sen lisäksi sun matematiikan ja ympäristöopin, eli ympän arvosana sieltä vitosluokan todistuksesta ja ylipäätään sun vitosluokan todistuksen keskiarvo. Sen lisäksi sun pitää siinä hakemuksessa perustella omaa motivaatiota, että miksi juuri sinä haluaisit lumaluokalle, että mikä se sun syy on hakea. Niin kuin Peke aikaisemminkin sanoi, että on tosi tärkeää, että sulla löytyy se oma motivaatio ja halu opiskella luonnontieteitä, että ne kiinnostaa sua, niin silloin saat kyllä just oikea tyyppi hakemaan lumaluokalle. Tässä on erilaisia juttuja, mitä lumaluokalla ollaan tehty. Siellä on Terhi teettänyt varmaan biokemian kurssillaan niin tuommoisen punakaali indikaattorin, ja sitten toikin on mun mielestä Terhin biokemian kurssilta toi biomuovin valmistus, eli maidosta pystyy valmistamaan biomuovia.
Sitten tämä on aina kiva kurssi. Mulla on nyt just joulun jälkeen tämä sekä seiskoille että yseille. Eli otetaan näytteitä eri koulun pinnoilta ja sitten tehdään niistä bakteeriviljelmiä ja katsotaan, missä kasvaa mitäkin. Ja tuossa kyllä aika hurjia bakteerimääriä välillä löytyy ja yllättävistä paikoista, että monesti ne, missä ajattelisi, että on bakteereja, niin kuin vaikka ovenkahva, niin ei olekaan ollenkaan, kun siivoojat siivoo kumminkin niin hyvin täällä. Mutta sitten vaikka mun dokumenttikamerassa olikin yksi kerta ainakin ihan hirveitä pöpömääriä, että ne on aina hauskoja, että mistä milloin mitäkin löytyy. Meillä on täällä sellainen inkubaattori, jossa pystytään sitten luomaan optimaaliset olosuhteet noiden bakteerien kasvulle, mutta tämä on ainakin sellainen kurssi yleensä, mistä oppilaat aina kyllä tykkää. Tieteellinen todiste sille, että käsiä kannattaa pestä ruokailuun. Niin, joo, kyllä. Karoliinan ainakin. Niin joo, mun tietty. Sitten on soluja. Onko eläinsolu? Joo. Vasemmalla onko jopa oppilaan oma? On oppilaan oma posken sisäpinnan solu tuossa vasemmalla, ihmisen epiteelisoluja ja oikealla taas tämä mun jukkapalloa. Mä rakastan sitä preparoida. Kaikki tuntee Jukan. Kaikki tuntee sen. Aika syvällisestikin. Sitten tässä on DNA, tuommoista 3D-palapeliä vähän rakenneltu ja sitten siinä on itse asiassa tuosta samasta työstä olikin jo yksi kuva, eli ihmisen omaa DNAta omista soluista eristetty. Sitten siellä on kuparisulfaattikiteitä tuossa. Siitä mineraali alkaa muodostua. Joo. Ja meitä sitten, jos sua kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsoa. Meillä on aika paljon noita Insta-kanavia, että Lumaharju-niitti on tietenkin se, jossa on niinku just näitä lumajuttuja. Ja sitten mulla on oma, ja Pekellä on oma Insta, missä meillä on kaikkia. Ja sitten oppilaskunnalla ja tukareilla ja nuorisotiloilla ja apulaisrehtorilla on myös omat Insta-kanavat, että noista saat aika kattavan kuvan, kun käyt vaikka selaan noita, niin myöskin, että mitä me täällä tehdään, kun katsot vähän niitä vanhempiakin julkaisuja, niin kyllä saat aika hyvin tietoa. Ja sitten jos sulla on jotain kysymyksiä, niin ota meihin yhteyttä. Tuossa on meidän lumatiimiläisten sähköpostiosoitteet. Ja sitten koulun kotisivuille, tuossa nyt on ihan hirveän pitkä toi linkki, mutta kun sä googletat Harju-niityn koulupainotus, niin sä pääset kyllä sille painotussivulle. Ja siellä on kaikki nuo päivämäärät ja sinne avautuu myöskin sit se hakulomake, millä sä haet lumaluokalle, niin sieltä pääset sitten kattoon kaikki ne. Sitten me pidetään meidän oman koulun kutosille info tuossa tammikuussa, ketä kiinnostaa, niin sinne tervetuloa. Eli tämä on ihan oppilaille kesken koulupäivän. Ja sitten kaikille muille, ja toki myös sitten saa tulla meidän omat kutosemme huoltajansa kanssa 22.1. ensi vuotta, tai siis 2024, niin kello 18 koulumme auditoriossa. Oli ainakin viime vuonna hyvin suosittu. Ja oli kiva ilta. Oli ihana ilta, joo. Tuli paljon kysymyksiä ja jotenkin oli kiva ensikosketus. Ja moni sillä käyneestä onkin meillä nyt lumalla. Siis todella moni on lumaluokalla. Ja sitten me käytiin silloin ja aiotaan nytkin tehdä se, että ensin kerrotaan näistä lumaluokista ja saatte kysellä. Ja sitten käydään vielä kiertämään koulua, koska sitten moni ei kuitenkaan yläkoulun puolella käynyt. Ja sitten osa, ketkä tulee muista kouluista, niin näkee millainen paikka tämä on. Ja sinne siis kaikki huoltajat tervetulleita, nuoret tervetulleita yhdessä tai erikseen ihan millä kokoonpanolla haluatte. Ja sinne voi tulla, vaikka olisi ihan epävarma vielä, että aikooko edes hakea. Sitä vartenhan se on, että sit voi meiltä kysellä ja näkee meidät ja näkee tämän paikan ja voidaan jutella niistä asioista, mitkä sitten kiinnostaa teitä. Kyllä. Kiva, kun sä jaksoit viettää tätä hetken meidän kanssa ja ihanaa vuodenvaihdetta ja ihanaa alkuvuotta ja Peke valmistautui jo joulunviettoon. Se on pannut jo tonttulakin päähänsä. Toivottavasti moni teistä hakee lumaluokalle. Olisi ihana nähdä teidät täällä sitten ensi syksynä meidän lumakursseilla. Ja jos ei mitään muuta, niin tulkaa sinne luma-info-iltaan. Kyselemään. Kyllä. Joo. Ei muuta kuin moi moi. Moro.